Maailmamme ovat vaarassa. Pelastaaksemme ne ja galaksin meidän on löydettävä 4 cyberplaneetta-avainta ennen kuin Decepticonit saavat ne. Se on tehtävämme. Hotshot, Jetfire, Vector Prime, Landmine, Scattershot, Optimus Prime. Muuntaudu ja liikkeelle! Autobots, Decepticons! Transformers, robots in disguise. Transformers! The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. Välien selvittely. Minä toimin yhä. Onko tämä Starscreamin loppu? Voitto oli niin lähellä, käsissäni. Mutta he varastivat sen minulta. En salli sitä. Olen Starscream! Niin kauan kuin kipinäni palaa, minä en luovuta. Vector Prime, meidän pitäisi kiirehtiä. Todellakin, Optimus. Tälläkin hetkellä mustan aukon vaikutus leviää kosmoksen läpi tuhoten kaiken, mihin se koskee. Meidän on asetettava viimeinen cyberplaneetta-avain ja aktivoitava Omega-lukko, jotta voimme palauttaa Primuksen voiman. Olkaa valmiina. Selvä. On tosi vaikea uskoa, että me ollaan matkamme lopussa. Ehkä. Näiden tyyppien kanssa ei koskaan tiedä. Joskus kun luulee sankarin voittaneen, seikkailun kovin vaihe vasta alkaa. Olipa iloinen ajatus. Bud on oikeassa. Meidän on oltava valmis kaikkeen. En ole koskaan valmis tuohon ääneen. Omega-taajuus tuntuu hampaissa asti. Mitä tapahtuu? Koko paikka latautuu! Voima. Minun voimani! Jos tämä jatkuu, planeetta hajoaa palasiksi. Ei mitä nyt? Luulen, että planeetan järjestelmät käynnistyivät uudelleen. Tunnen oloni erilaiseksi. Luulen, että voidaan syvätä. Turvallisuustoiminto X-planeetta-sodasta. Se sammuu kaikkien näiden vuosien jälkeen. Wow, katsokaa! Unohdan aina, että tuo taivas ei ole oikea. Mutta nyt se avautuu. Ja taivas sen takana. Kaikki päällämme olevat kaupungit avautuvat kuin ovet. Metroplex, tiesitkö sä tästä? Minulla ei ollut aavistustakaan, vaikka me rakensimme nuo. Onko tuo... On se! Se on oikea taivas. Onpa uskomatonta. Älä muuta sano. Haloo! Mitä nyt? Eikä tuo vaan ole avaruussilta. Meidän ulottuvuuteemme. Omega-lukko on avannut meille turvallisen tien kotiin. Melkein luovuin toivosta. Mitä ryhmälle kuuluu, Optimus? Matka on ollut raskas, mutta kaikki ovat ehjinä. Voit kertoa lasten vanhemmille, että me palaamme pian. Kaikki me. Hyvä kuulla. Scattershot! Musta aukko! Juuri siellä, mihin se jäi. Ehkä vähän isompana. Onko tuo? Kyllä, se on Primus, luojamme. Hän käyttää kaikki voimansa mustan aukon hidastamiseen. Voidako planeetta? Kotini on repeytymässä palasiksi. Kaos, tuho. Olen lyönyt laimin velvollisuuteni.
Valmistautukaa! Meidän on pysäytettävä tuo musta aukko. Siellä! Optimus Prime! Scourge, näytät voivan hyvin. Tervehdys, Optimus Prime. Haluan kiittää sinua kaikesta, mitä olet tehnyt. Mutta nyt viidakoplaneetta tarvitsee minua. Olen ollut poissa liian kauan. Ymmärrän, Scourge. Näkemiin. Scourge, odota. Haluan tulla mukaasi. En voi antaa planeettaamme kärsiä. Tee mitä haluat. Minun on pakko mennä, Optimus Prime. Kai sinä ymmärrät. En voi antaa veljeni kärsiä yksin. Tietenkin, Snarl. Mene suojelemaan heitä. Selvä. Tai anna sinulle selkään. Älä unta näe. Tule, Snarl. Meillä ei ole aikaa hyvästeihin. Planeetta odottaa pelastustaan. Olen odottanut pitkään noita sanoja siistäväni. Näkemiin, nähdään pian! Älkää unohtako kirjoitella tai soittaa tai jotain. Sayonara! No niin. Vector Prime kuljettaa Omega-lukon ja... Voi enpä usko. Minä vien Omega-lukon Primuksen luo. Galvatron. Miten voisin antaa vanhuksen kantaa tuollaista lastia yksin? Nyt kun olette löytäneet kaikki 4 avainta, tulin hakemaan palkintoni. Olet varmasti erehtynyt. Et pääse lähellekään tuota lukkoa. Niin! Valmistautukaa! Osaako hän hypätä? Pidä varasi, Vector Prime. Tuolla! Minä pystyn mihin vain! Lorri, oletko kunnossa? Olen. Kiitos sun. Ah! Kertokaapa autobotit, miltä tuntuu, kun tietää hävinneensä. Senkin roisto. Primuksen vuoksi! Valmiiksi, päivä! Ei! Ja nyt kun olen saanut pienen matkamuiston, niin on aika lähteä. Hyvästi! Kerron terveisiä Primukselle ennen kuin romutan hänet. Turha luulo. Sillä en aio päästää sinua tästä ulottuvuudesta yhtenä palasena. Sinnitelkää ja ryhdistäytykää! Optimus tarvitsee teitä! Voi ei, katsokaa! No mutta, kuka se nousi tunkiolta? En tullut tänne kuuntelemaan jorinoitasi, Galvatron. Etkö? No tuskin tulit Omega-lukonkaan takia, sillä se on minun. Joko luovutat Omega-lukon minulle tai otan sen hiiltyneeltä raunioltasi. Oi, millainen uhkaus! Näköjään ohjaukseni ei ole mennyt hukkaan, Starscream. Tarkoitatko aikaani orjanasi? Valita sinun, joko annat Primusin voiman minulle tai tuhoudut. Voi älä unta näe. Et voittaisi minua, vaikka olisit 100 kertaa kokoiseni. Sinä olit rääpäle, kun löysin sinut, ja niin olet vieläkin. Pelkkä kitisemä. Säästä luentosi, sinä et tiedä mitään voimasta. Niinkö? Tiedätkö, mitä todellinen voima on? Sano pois vaan. Todellinen voima on määrätietoisuutta.
mahdottoman tekemistä mahdolliseksi pelkällä tahdonvoimalla. Minä olen riskeerannut kaiken etsiessäni tätä voimaa. Olen laittanut itseni peliin kipinääni myöten. Nyt todista sen voimaa, joka on uhrannut kaiken. Jos uskot tuohon, olet suurempi hölmö kuin kuvittelin. Todista sitä voimaa, joka ei riskeeraa mitään. Hitsi. Tämä ei näytä hyvältä. Olkoon niin. Taikatemput riittävät. On työkalujen aikaa. Kuvittele puhkaavasi minua hernepyssyläsi! Mitä? Tämä on todellista tulivoimaa! Keskustelumme päättyy tähän! Näittekö te tuon? En osaa edes kuvitella noin suurta voimaa. Hän on aika pippurinen tapaus. En voi uskoa tätä. Älkää miettikö heidän voimiaan. Muistakaa, mistä me taistelemme. Jos me menetämme Omega-lukon, universumi tuhoutuu. Piste. Emme voi säästellä voimiamme. Voitto tai tappio. Selvä. No niin, tällä kertaa. Äläpä hoppule, avaruuskauboi. Te rajoitatte kaiken. Pois tieltäni heti. Eikö sinulla ole yhtään traamantajua? Meillä on vähän keskeneräisiä yläkerrassa. Ettekä te ole kutsuttuja, joten häipykää. En usko tätä. Te todella kerjäätte selkäänne. Kuulemani mukaan he ovat surkeita taistelijoita. Ehkä he haluavat haastaa meidän tanssikilpailuun tai runolausuntaan. Ehkä sinun kannattaisi jättää vitsit kolmikoille. Tuhota heidät! Väistä liikkeitä! Opetusisku! Liikkumasta Galvatron! Lupaan lopettaa elämäsi armollisesti! En ikinä! Oliko tuossa kaikkesi, hoi mahtava Galvasta aloitin? Sinun on pystyttävä paremmin! Bravosta, Aspin! Esityksesi on niin vakuuttava, että lähes osoitan suosiotani! Voi miten anteliasta! Vastineeksi minä taputan sinua! Mitä nyt? Se on aika uskomatonta, kun asiaa ajattelee. Imemälläni voimalla voin lisätä kehoni massaan niin halutessani. Ja pian kasvatan sen voiman 100-kertaiseksi. Sitten kai olet 100 kertaa tyhmempi kuin mitä nyt olet. Upeata Galvatron, anna sille kyytiä! No nyt takajaloillaan. Ransak! Pomo taitaa olla kynnessä! Miten julkeat epäillä johtajaamme? Luottamukseni Galvatroniin ei horju. Mistä sinä puhut? Ensin on Starscreamin puolella, sitten Megatronin puolella ja sitten... Niin vaihda puolta useammin kuin minä vaihdan öljyjä. Niin, mutta puolen vaihtamiseen asti uskollisuuteni ei horju. Entä jos kannustan häviäjää? Se oli se noloa. Hei, kannustan molempia, silloin en ole väärässä. Siinä on ideaa. Näytä sille Köriläs! Tuo on säälittävää.
Minäpä lyön tahtia. Optimus on pulassa! Oh. Varokaa! Hyvin torjuttu, Metroplex. Meistä olisi tullut pannukakkuja. Tämä taistelu on jo kestänyt tarpeeksi pitkään, Galvatron. Valmistaudu tuhoosi! Minä tuhoan sinut! Lopullisesti! Niin päättyi mahtavan Galvatronin taru. Voiko tämä olla totta? Häviänkö minä Starscreamille? Tämä on mahdotonta. En salli tätä! Vai rimpuilematon vielä? Star, miksi et jo luovuta? Sinä vain pidennät tuskaasi. En voisi levätä, jos häviäisin kaltaisellesi rääpäleelle. Rohkeita sanoja. Ehkä kaiveran ne hautakiveesi. Haluatko sinä riskeerata kaiken? Minä en aio säästellä voimiani. Hyvänen aika! Tuo on mahdotonta! Kukaan ei voi kanavoida noin paljon energiaa! Mitä kaikki te... Wow! Noiden kahden energia riittäisi tuhoamaan pienen planeetan! Emme voi lähteä ilman omegalukkoa! Jos lähdemme, olemme pettäneet planeettamme, kansamme! Tehdään se! Minä jäljitän Sidewaysin! Odota, Jetfire! Jäisimme räjähdyksen alueelle! Mutta Optimus! Ei muttia! Sideways ja Soundwave eivät ole nyt tärkeitä! Suojautukaa! Suojelkaa lapsia! Jos toinen heistä selviää tuosta, joudumme taistelemaan Omegalukosta, mutta en tiedä, onko meillä mahdollisuuttakaan tuollaista voimaa vastaan. Minä pelastaudu! Ei käy, veljeni. Me olemme tässä yhdessä. Hyvästi, Starscream! Galvatron, vie terveisiä tuonaan! Kipinä. Voitteko uskoa sitä? He molemmat höyrystyivät. Eivät ihan, Jetfire. Katsoppa tuonne. Näetkö nyt, Starscream? Jos riskeeraat kaiken, voit jäädä palkinnotta. Siksi minä en ota riskejä. Mikään voima ei voi asettua vastaani nyt tai koskaan. Voimani on jopa suurempi kuin Primusin.
Naura vielä kun voit, Galvatron. Hei, mitä Starscreamille ja muille tapahtui? On vaikea sanoa. Mutta en usko, että he tuhoutuivat tavalliseen tapaan. Todennäköisesti he päätyivät johonkin toiseen ulottuvuuteen. Mitä? Optimus! Avaruussilta! Ihan kuin se hajoaisi! Aiheuttiko se räjähdystuon vai sulkeutuuko ulottuvuusportti? Jos ulottuvuusportti sulkeutuu, me ei päästä takaisin maahan koskaan! Se ei ole totta! Me päästään kotiin! Optimus, kerro hänelle! Kerro, että me päästään kotiin! Autobots, Decepticons! The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.